Unkari ja Stenfors ja kumppanit, käsiä yhteen! Tässä nyt pikkusen, koska se ei ole tottunut näin suureen yleisöön. Puhuminen on vähän vaikeaa. Tämä on aivan upea tapahtuma. Mä toivon ihan oikeasti, ja me toivotaan, Stenfors Brothers ja Sons ja kaikki muutkin, että tämmöisiä järjestetään nuorille muusikoille. Ja Sipo on aikamoinen musiikkikunta ollut jo ainakin 70-luvulta asti, ehkä jo aikaisemminkin. Mutta täältä on lähtöisin jopa, ja täällä asuu hienoja muusikoita, ja toivottavasti kaikki saa niin kuin nuoret mukaan tähän. Niin kuin, rokki on rokkia, ja ei siinä mitään. Ja musiikki on hyvä vaihtoehto kaikille muulle kartsaharrastukselle, mitä joku voi keksiä. Meillä on tänään täällä esimerkiksi paikalla, nyt mä en vongaa sitä täältä yhtään, niin kuin 70-luvulta meidän... Me ollaan vanhoja pieruja kaikki, paitsi rumpali on mun poikani, Jonathan Stenfors. Mutta muuten, niin monta rokkikukkoa täällä löytyy ihan taatusti. Kaikkeen, mä haluaisin oikeastaan mainita kyllä semmoisen, hän tulee esiintymään vielä tänään täällä Spitfires-bändin kanssa. Mika Gustafsson. En tiedä, missä hän nyt sitten on, mutta hatun nosto. Hän ei edes nyt mä näen hänet. Hän ei edes kuuntele mua tällä hetkellä. Maailmankiertueelle yksi lähti. Ja se on tää väijäri tässä näin. Lasse Stenfors. Susie Rock, keep on rocking! Ikka! So
Kiitos.